Moro! Tänään lähdetään tekemään lihaskuntointervalleja. Ja nämä lihaskuntointervallit on loistava tapa kehittää lihaskuntoa ja myös kestävyyttä, ainakin ylläpitää sitä kestävyyttä. Semmoisessa tilanteessa, kun ei oikein ehditä treenaamaan pitempiä harjoituksia, olla vaikka reissussa, työkiireitä tai muuta vastaavaa. Treeni pitäisi saada nopeasti tehtyä. Näitä lihaskuntointervalleja me tehdään aikaa vastaan, eli ei lasketa toistoja. Meillä on tarkoituksena tehdä 4 liikettä peräkkäin. Ensin tehdään 30 sekuntia liikettä, sen jälkeen huudetaan 10 sekuntia. Ja sen jälkeen toistetaan tämä kierto. Ja aloitetaan ensin semmoista hieman vähemmän haastavasta 4 liikkeen sarjasta. Ja otetaan siihen päälle vielä vähän haastavampi sarja. Ja pitämättä puhetta lähdetään liikenteeseen. Ja mulla on tässä sekuntikello, sitä voidaan vähän seurata ja katsoa, että kuinka kauan aikaa menee. Ensimmäinen liike meillä on kyykky. Ja tavoitteena on vaan tehdä nämä liikkeet mahdollisimman ripeästi tempoon. 30 sekuntia meillä on työaikaa. Lähdetään liikkeelle. Ja nopea tempo tarkoittaa sitä, että joudutaan tekemään paljon työtä siinä 30 sekunnin aikana. Ja silloin me saadaan tehokkaasti työtä sekä hengitystä, verenkiertoille, ja sitten myös lihaksille. 10 sekuntia aikaa. Tässä ei tosiaan hyväksytä semmoista rauhallista suoritustempoa, nyt mennään eikä mennään. Ja hyvä. Sitten palataan 10 sekuntia. Ja seuraava liike, mitä lähdetään tekemään, on punnerus. Ja nyt punneruksessa tehdään sitten näitä niin sanottuja naisten punneruksia alkuun, eli pidetään pollat maassa, pikkasen helpompi versio. Ja lähdetään hommiin. Kroppa pitää reipas suoritustempo koko ajan. Voidaan vilkulla välillä, mitäs kello näyttää. Ja hyvä. 30 sekuntia tuli täyteen. Huilataan se 10 sekuntia. Seuraava liike. Meillä on askelkyykky. Tehdään askelkyykky taaksepäin. Se on monipuolisempi silloin. Ottaa enemmän tuonne reen takaisin. Ja pakarit takareille kunnon töihin. Lämpöä pitkästi tuntumaan. Tulee lämpöä kroppaa. Ihan muutama toista. Ihan hyvä. Asuillaan 10 sekuntia. Seuraava liike meillä on vatsainen rutistus. Tehdään hiukan vajaalla liikeradalla. Ei tule ihan istumaan nousmaisesti, vaan jätetään pikkasen vajaksi. Ja pitäisi mennä jo tänne saa laiskaa. Jälleen yhtätempo. Vatsoilla hyvä tehdä välillä myös nopeampaa työtä. Sitä kelloa voi aina vilkuta siihen. Se on hyvä semmoinen sparraehkäinen myös. Ja hyvä. Ensimmäinen kiekko on mennyt. Ja nyt normaalitilanteessa me jatkaisin vaan harjoittelua. Tässä voisi pitää semmoisen minuutin tauon, jotta sen jälkeen kun vaikka vielä 3 kierrosta päälle, eli yhteensä 4 näitä matatehoisempia. Mutta nyt me mennään korkeammatehoiseen reeniin ja otetaan sellaisia liikkeitä, joissa se syke todella nousee tiukasti. Ja näin sopii ihan aloittelijalle. Mutta näitä me tehdään vain 20 sekuntia sen takia, koska ne on näin kovatehoisia. Nyt korvataan tavallinen kyykkyhyppylä, eli niin paljon tehoa liikkeeseen kuin ikinä. Ja lähdetään. Sitten tehdään korkeamman hyppyä vaan lähtee. Rupeaa vähän tuntumaan. Ja hyppää 20 sekuntia. Huilaa 10 sekuntia. Seuraava liike. Nyt punneretaan sitten varpaat maassa. Ja
Otetaan pitkä tai 20 sekuntia. Tiukasti tekee. Valmis. Seuraavana askelkyykyn sijasta saksihyppy. Eli askelkyykky ylöspäin suuntautuva hyppy. Ja taas mennään. Tasapaino kysy vähän täällä. Sitten kun rupeaa jalat vähän väsymään. Tuli tiukalla. Seuraava. Pienen pausin jälkeen. Controlled liukumetsi. Vatsoille tulee täältä. Ja lähdetään uudestaan. Pitää vähän haastaa itsesi. Yes. Sitten tarvitaan big break. Vedetään sama setti vielä 2 tai 3 kertaa. Vähän omasta pienisestä riippuen. Niin kuin näkyy, tää ottaa myös hengellistä verenkiertoilemista aika tiukasti. Tän tyyppinen harjoittelu nostaa esimerkiksi meidän maksimaalista hapenottokykyä, joka kuvaa sitä kestävyyskuntoa, vaikka kauan ei tehdäkään. Eli lyhyt ja ytimekäs treeni lihaskuntointervalleja. Ei treenaamaan.